Jatketaan tätä sote- ja maakuntauudistuksen keskusteluinformaatiotilaisuutta. Minun nimeni on Veli Mikko Niemi. Olen sosiaali- ja terveysministeriön hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen osaston osastopäällikkö ja toimin tässä tämän iltapäivän puheenjohtajana. Tässä iltapäivässä jatketaan tätä äsken aamupäivällä jo hyvin käynnistynyttä kysymyskeskustelua, mutta totean jo tässä vaiheessa, että tulemme myöskin kuulemaan uusia näkökulmia soteen ja maakuntauudistukseen. Kuulemme työntekijäjärjestöjen näkökulmaa, kuulemme sote-palvelutuottajien näkökulmaa, kuulemme tästä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisestä, siihen liittyviä näkökulmia ja itse tästä muutosprosessista saamme myöskin vielä puheenvuoron. Mutta tähän sessioon me olemme valitettavasti pikkasen aikataulusta jäljessä, mutta se oli varmaan tarpeen, että jokainen sai omaa hyvinvointia ja terveyttään edistettyä tuolla maittavalla lounasruoalla. Olemme pikkasen aikataulusta jäljessä, mutta käytetään tämmöinen rapia 30 minuuttia vielä näihin kysymyksiin ja vastauksiin. Kaikki ne ennakkokysymykset, joita olette ilmoittautumisen yhteydessä tehneet, joita tuli 100, niihin tullaan laittamaan vastaukset näkyville, jos niitä kaikkia asioita ei nimittäin täällä ehditä käsitellä, niin ne tulevat ilmestymään sinne alueuudistus.fi-sivustolle tai ainakin linkki, mistä sitten ne kysymykset ja vastaukset löytyy. Eli ei huolta sikäli, että oma asia olisi jäänyt jotenkin unholaan. Meillä on täällä edessä kysymyksiin vastaamassa ministeri Rehula ja alivaltiosihteeri Tuomas Pöysti, ja sitten heidän keskeltään löytyy sote-muutosjohtaja Sinikka Salo. Eli pitemmittä puhetta mennään vielä näihin kysymyksiin ja sillä periaatteella, että ensimmäinen kun viittaa, niin saa täältä tämän kysymyspallon. Ja heitetäänpä. No niin, pitää oikein nostaa ylös. Mä oon Silja Paavola-Sopelin puheenjohtaja. Kysyisin sitä, että tässä niin paljon puhutaan siitä, tuleekin varmaan henkilöstä puheenvuoro, mutta tällä hetkellä kysyttiin siitä, että jos henkilöstö siirretään lainmukaisesti liikkeen luovutuksella, ja nyt näistä tuleekin osakeyhtiöitä. Osakeyhtiöt on aina kilpailutuksen alla, niin miten sitten, kun ne osakeyhtiöt häviää joku kilpailutuksen, niin miten sinne henkilölle sitten käy? Se on nimittäin 1000 kysymys, koska siirto koskee yli 200 henkilöstöä. Kiitoksia. Otetaan muutamia kysymyksiä tähän samaan pinkkaan, missä näkyy lähinnä seuraava pyydetty puheenvuoro. Heitetään se tuonne. Taru Kuosmanen Tampereelta. Mä olisin palannut tähän Tuomas Pöystin esitykseen, jossa mainitsit maakuntaviraston ja yksilöasioita koskevat päätökset. Mulle on epäselvää se, että miten tämä tässä Brummelsin työryhmän loppuraporttiin hallitus ei ole vielä ottanut kantaa, mutta kun esimerkiksi sitä katsotaan ja meillä on laaja valinnanvapaus ja yhtiöpohjainen toiminta, mitä tarkoittaa se, että maakuntavirastossa tehdään yksilöä koskevat päätökset ja miten erityisesti sosiaalipalveluissa tämä asiakkaan näkökulmasta säilyttää sen asiakasnäkökulman, kun se päätöksenteko on oleellinen osa koko asiakasprosessia, esimerkiksi asumispalveluissa ja lastensuojelussa? Kiitoksia. Nyt tarvitaan sitten semmoista aika vahvaa heittokättä tuonne yläriviin, mutta pankaa se. Pistäkääpä se siitä menemään vaan. Näin, kyllä tässä kansassa löytyy heittokättä. Ei tässä väliin. Ole hyvä. No juu, kiitos tästä mikrofonista ja arvoisa ministeri. Kerroit olevan inhorealisti. Minä myös olen sitä, mitä suuremmassa määrin olen Jarkkoja tai tuolta Säkylästä, Satakunnasta, ja olen valtuuston puheenjohtaja. Mulla olisi ministeri Rehulalla tämmöinen kysymys ensin, että ihan yksiselitteisesti, että kuka vastaa niiden kiinteistöjen ylläpidosta, jotka eivät tule maakunnalliseen käyttöön. Eli maakunta ei vuokraa niitä. Sitten Martilalle kysymys. Kerroitte näistä maakunnissa jo nyt valmisteilla kautta käynnissä olevista sote-hankkeista. Mitä mieltä olette yleisesti valmistelusta ilman voimassa olevaa lainsäädäntöä? Ja
pöystillä mä pistäisin, että puitelaista, sen sai mun korviini kuulostamaan tältä, että onko sen niin kuin ajatuksena sama asia kuin menisin autokauppaan ostamaan autoa ja kertoisin ottavani tämän kulkupelin, mutta en vielä tiedä maksutapaa. Se selitys kyllä kuulosti. Sitten mä kerin kirjoittamaan puhtaasti, mitä mun Heinosella oli asiaa, niin kun hän kertoi tuossa samassa tarinassaan, että tapa, jolla sotea tehdään, sote-kakan kokonaisuus täyttää kaikki pirullisen ongelman elementit. Ja ei ole olemassa valmista patenttiratkaisua ja ratkaisut maakunnissa itse kehitettäväksi. Ratkaisujen oltava uniikkeja. Lainsäädännössä annetaan yleiset puitteet, keskushallinnolla ei tule selkeää ratkaisua. Niin kysyisin tästä ihan, että oletteko todella sitä mieltä, että määräätte jotain tehtäväksi, mutta ette anna vastausta, kuinka se asia tehdään. Kiitos. Kiitoksia. Nyt otetaan vielä yksi kysymys tähän putkeen. Nämä ovat jo hyvin laaja-alaisia kysymyksiä. Hienosti lentää. Ole hyvä. Hieno heitto, hieno koppi. Koskilan Mikko Kangasalta ja kysymys kuuluu lähinnä tuohon rahoitukseen liittyen. Eli nyt valmistellaan kunnissa jo talousarviota 17 ja suunnitelmakaudelle 3 vuodelle taloussuunnitelmaa, mutta nämä rahoitusvaikutukset ovat pimennossa. Kun tuossa Pöysti lupasi, että kuntakohtaisia laskelmia tullaan esittämään, niin kysyisin, että koska niitä esitetään, että pääsemme arvioimaan pitkäaikaisia kuntakohtaisia sopeutustarpeen ja vaikutusten arviointia siihen, että miten resursseja kohdennamme. Kuitenkin meille jää 1/2 kuntien käyttömäärärahoista tämän soten jälkeen. Miten me kohdennamme niitä? Onko tulossa kuntakohtaisia laskelmia, missä pitkäaikaisesti ei vaan siirtymäkauden osalta arvioidaan kuntien edellytyksiä toimia? Kiitos. Kiitoksia. Tämän nipun jälkeen annetaan vastaus. Vuoro, haluaako ministeri Rehula aloittaa? Ole hyvä. Tässä hommassa on se hyvä puoli, että kaikki hankalat kysymykset voi delegoida. Mulla jäi avauspuheenvuorossani sanomatta semmoinen asia, että kaiken maailman huhuja liikkuu. Samoin tehdään johtopäätöksiä ties mistä. Tässä lounastauolla multa kysyttiin alueiden määrään liittyen, että oliko se 12 joku luku ja pitikö siitä tehdä johtopäätökset. No nyt on 18 täällä. Ja tämä on nyt vastauksena siihen kysymykseen, että tehdäkö töitä nyt, kun ei tiedä, mitä on tulossa. Mun kanssa on saanut olla ja saa jatkossakin olla eri mieltä, mutta siinä maailmassa, jossa mä elän tässä hommassa, 4 maakuntaa näyttää tältä. Ja sitten kun sä esittäydyt, että sä oot Satakunnasta, niin mä sen verran raaputan, että tos on Satakunta. Se näyttää mun maailmassani tällä hetkellä tältä. Ja mun vastaus kysymykseen, että kannattaako tehdä, pitääkö tehdä, mennäänkö pussi päässä, niin se vastaus on se, että miten nämä muutamat on osannut edetä siihen suuntaan, mihin tämä iso kuva on menossa. Jotkut on osannut. Jotkut on ollut päätöksentekotilanteessa viime viikon maanantaina, tai niin kuin Pohjois-Karjalassa, yksi näistä on Pohjois-Karjala, oltiin viime vuoden marraskuussa tilanteessa, jossa piti päättää, että syntyykö Siun sote vai eikö synny. Se syntyi. 99,9% varmuudella esimerkiksi Siun soten osalta ollaan tilanteessa, jossa siellä joudutaan tekemään muutoksia, mutta ei se iso kuva mihinkään häviä. Sitten kuntakohtaiset laskelmat, lähden nyt siitä päästä purkamaan kysymyksiä. Ne tulee tässä samassa aikataulussa, kun tulee tämä 600 sivua ja 590 pykälää. Ja ne on tehty, on semmoinen termi kuin painelaskelmat. Ja kyllä ne siinä näkökulmassa on tehty, että mitä se niin kuin tarkoittaa niin paljon kuin nyt voi ennustaa lähivuosia. Mutta siinä mennään kuntatasolle. Sitten ne kiinteistöt, jotka eivät tule sote-käyttöön. Tulee pykälä, jolla huolehditaan siitä, että ne ei jää rasittamaan kuntien tasetta.
tulee semmoinen pykälä, jossa huolehditaan siitä, että ne kiinteistöt, jotka eivät tule sosiaali- ja terveydenhuollon palvelujen käyttöön, ettei ne jää rasittamaan kuntien tasetta. Tästä epävarmuudesta ja eteenpäinmenosta ei voi olla puhumatta liikaa. Se on teidän käsissänne, että tuleeko ihan oikeasti jossakin päin Suomea kiire. Nämä kuvat, jos on tämmöisiä täppiä täällä, niin voi päätellä ne maakunnat, jossa käydään vääntöä siitä, että mikä on keskuskaupungin rooli ja mikä on maakunnan muiden kuntien rooli. Kaikki vanhat asiat on pöydällä. Ja jos ei vanhoja ole, niin sitten on keksitty uusia. Se laki ei tule koskaan olemaan sellainen, jossa yksityiskohtaisesti määrättäisiin yksi lähipalveluista, että terveyskeskuksen pitää olla osoitteessa XX36. Ei tule semmoista lakia. Toinen asia. Nämä, jotka ovat osanneet jostakin käsittämättömästä syystä mennä eteenpäin, niin siellä on rakennettu palvelukokonaisuuksia. Siellä on rakennettu alueellista palveluverkkoa. Esimerkiksi alueen palveluverkon rakentaminen, niin ei sitä pysty millään lailla säätämään. Se pitää pystyä tekemään siellä alueella. Ja kuten ennen lounastaukoa sanoin, valinnanvapauslainsäädännön toimeenpano tulee sujumaan sitä helpommin, mitä parempi on se alueen kautta maakunnan valmius ylipäätänsä tätä palveluketjua, palvelurakennetta tehdä. Tiedon integraatiohan on yksi aivan keskeinen asia, jotta tämä aparaatti voi lähteä ihmisen näkökulmasta soittamaan. Ja siihenkin liittyen, niin sen pohtiminen, millä tavalla tieto kulkee nykyistä paremmin, niin on avainasemassa. Meillä on tavoite se, että ihan pääministerin suulla tullaan tästä asiasta erikseen ulos. En uskalla tarkkaa päivää sanoa, mutta se hänen huhtikuulla ääneen lausumansa siitä, että rakennetaan tiedolle sellainen alusta, johon voi kaikki ne toimijat liittyä, jotka valinnanvapauslainsäädännönkin piiriin tulee, niin semmoinen on valtion tehtävä. Mutta näitä palveluketjuja, palvelujen kokonaisuuksia, palveluverkkoa, sitä voi miettiä, sitä tulee miettiä, sitä pitää miettiä. Ja sitten kun maakunnat on erilaisia, ei sille mahda mitään, että maassa on esimerkiksi yksi maakunta, joka on tasan tämän näköinen. On 3 vahvaa seutukuntaa. Mutta nyt jonkun pitäisi ottaa se johtajuus ja lähteä viemään eteenpäin. Ja sitten se, että täältä 18 joukostahan löytyy semmosia, että kun kattelee mun silmällä siihen läpi, niin on semmosia kulissiavioliittoja. Että virallisesti kirjoitetaan ja kerrotaan kyllä, että joo, meillä valmistelu etenee ja meillä on organisaatio ja meillä on johtoryhmä. Mutta sitten ollaan todellisuudessa semmoisessa tilanteessa, että käperitään näin. Tai niin kuin mä olin Vaasassa tässä reilu viikko sitten, siis tasan viikko sitten sunnuntaina, niin siellä kysyttiin, että kerronpa se nyt tämänkin yleisön edessä, että edellytänkö minä kaikilta muiltakin maakunnilta yhteistyötä kaverien kanssa. Sanottakoon se nyt teillekin täällä salissa, että kyllä, tämän kokonaisuuden rakentaminen tulee esimerkiksi erikoissairaanhoidossa edellyttämään maakuntien välistä yhteistyötä. Sitten siinäkin on vähän eroja, että joissakin se sujuu vähän helpommin ja joissakin vähän vaikeammin. Nämä viranomaispäätökset. Otan helpomman esimerkin. Meillä on, tai helpomman esimerkin kautta. Meillä on tällä hetkellä tilanne, jossa jotkut kunnat ovat tehneet kokonaisulkoistuksen sosiaali- ja terveydenhuollon palvelujen osalta. Siellähän päivittäin ihmiset tekevät viranomaispäätöksiä, vaikka palkan maksaa yksityinen palvelutuottaja. Analogia. Ne palvelutuottajat, jotka tulevat valinnanvapausjärjestelmän piiriin, heille tulee velvoitteita siitä, että he vastaavat siitä ihmisen palvelusta. Tämä on yksi perustavaa laatua oleva kysymys,
johon vastauksen antaa esimerkiksi perustuslain 124 pykälä, jossa puhutaan julkisesta tehtävästä, julkisesta vallasta. Tulee pykälä, jossa kirjoitetaan näkyviin, mitä edellytetään niiltä palvelutuottajilta, jotka ovat valinnanvapauden piirissä. Ja siellä pitää sitten ottaa myös vastuuta. Ja sitten tämä kysymys henkilöstön asemasta, niin lähtökohta on se, että vanhoina työntekijöinä liikkeen luovutuksen periaatteella, ja se on se pohja, jolla mennään eteenpäin. Sitten yhtiöittämisen osalta niin totean, että tässä maassa meidän lainsäädännössä on muitakin yhtiöitä kuin osakeyhtiöitä. Tuomas Pöysti avannee tätä sitten hieman enemmän. Kiitoksia ministeri Alivalta ja sihteeri Pöysti. Tuosta henkilöstön asemasta, niin nyt ensimmäinen huomio on, liittyy tähän kilpailutukseen, eli laaja valinnanvapauden piiriin olevissa palveluissahan ei ole kilpailutusta, vaan se on asiakasvalinta, eli siinä ei järjestetä varsinaista kilpailutusta, vaan kaikki kriteerit täyttävät tuottajat voi sitten sopia maakunnan kanssa. Maakunnalla on siinä myöskin oma roolinsa siitä, että tulevat valinnanvapauspalveluiden tarjoajaksi siihen maakuntaan, ja sen jälkeen se on sitten asiakasvalinta, että siinä ei tule tätä kilpailuttamista, mutta toki siinä on sitten se asiakasvirtojen uudelleen organisoitumisen mahdollisuus. Meillä on kaikkia yksityiskohtia vielä linjattu, mutta me mietitään myöskin sitten sitä, että onko tarpeen kohtuullinen siirtymäaika myöskin tähän yhtiöittämiseen siltä osin, kun sitä pitää tehdä, niin että se saadaan toteutettua hallittu muutos. Et sitä vielä tässä pohdiskellaan käytännön näkökulmasta. Käytännössä en olisi sote-työntekijänä niinkään huolissani oikeastaan missään ammattiryhmässä tästä työpaikasta sinänsä, vaikka muutoksia tuleekin, kun me tullaan kamppailemaan myöskin henkilöstöpulan parissa, vaikkei tämmöisiä lakisääteisiä takuita sinänsä olisikaan. No sitten tämä maakuntavirastoasia, mä haluan selventää se, että sellaista ministeri Tarastin kaipaamaa maakuntavirastoa ei siis ole tulossa, ei siis ole mitään maakuntavirastoa tässä meidän lakiluonnoksessa, mutta sen sijaan kunnissahan on viranhaltijapäätöksenteko arkipäivää, tehdään satoja tuhansia hallintopäätöksiä vuosittain kuntaorganisaatiossa, myöskin viranhaltijaorganisaatiossa, ja olemme tähän maakuntalakiin valmistelleet pykälää, mikä mahdollistaa se, että nämä maakunnan lupa ja vastaavat asiat ja sitten myöskin sosiaali- ja terveydenhuollon nämä yksilöä koskevat päätökset tehdään sitten viranhaltijapäätöksinä maakuntaorganisaatiossa, maakunnan tuotantopuolella nimenomaan tässä maakunnan palvelulaitoksessa. No sitten se kysymys koski tätä laajan valinnanvapauden piiriin kuuluvaa osuutta sosiaalipalveluista. Siinä yksityiskohdat jää tähän jatkovalmisteluun, kun meillä ei ole vielä yksityiskohtaista valinnanvapausmallia, ei edes Brommelsin selvityksen jälkeenkään, vaan työtä täytyy jatkaa. Et tietty osa, niin kuin ministeri viittasi, näistä julkista valtaakin sisältävistä tehtävistä on sellaisia, että niitä voi antaa kriteerit täyttäville yksityisille. Esimerkiksi lakisääteiset eläkepäätökset, niitähän pääsääntöisesti tällä hetkellä Suomessa tekevät yksityiset työeläkevakuutusyhtiöt, mutta niihin sovelletaan julkisoikeudellista lainsäädäntöä, niistä voi valittaa. Eli tämä on tarkoitus katsoa sitten, että tuossa järjestämislaissa on varauduttu, että mitkä asiat soveltuu siihen. No sitten on tietty osa sitä toimintaa niin terveydenhuollon kuin sosiaalihuollon puolella, mihin ei sitten sovellu lainkaan. Valinnanvapaus on kysymys merkittävästä julkisen vallan käytöstä, ja niitä sitten hoidetaan sillä maakunnan organisaatiossa. Tästä puitelakiasiasta tässä vähän kysyi, ja sillä provokatiivisesti lähti sitten siitä, että ostetaanko tässä autoa tai kuljetusta niitä ilman, että tiedetään mitä on. Kyllähän se niin on, että se mitä, minkälaisella autolla siinä ajetellaan, ajellaanko kuorma-autolla vai hyvään perhekäyttöön sovitellut farmariautolla, ne on terveydenhuoltolaissa ja sosiaalihuoltolaissa, ja siellähän se on tässä
Tässä on enemmän sitä puitteista säätämisestä kysymys, ja kyllä se on vähän vaikea ajatella niinkin, että me siellä sosiaali- ja terveysministeriössä ja valtiovarainministeriössä olisimme niin viisaita, että me kaikissa yksityiskohdissa tietäisimme tästä hamaan tulevaisuuteen jokaisen maakunnan, jokaisen yksityiskohdan, että miten pitää toimia. Pikemminkin se ajattelumalli täytyy lähteä siitä, että täällä on tehtävä, tietyt tavoitteet, tietyt yhtenäiset puitteet, ja laki antaa sitten tilaa myöskin toteuttaa sitä tehtävää ammattimaisesti, ja tämä on se tulokulma, mikä tässä lainsäädännössä on. Ministeri vastasi näihin rahoituslaskelmiin, että ne on tulossa tässä tämän kuun aikana, siis kuntakohtaisesti, ja niitä on tehty muutaman vuoden sykkeellä, että kyse ei ole vuodesta 2019. Mutta kun kysyjä viittasi pitkän tähtäimen laskelmiin, niin valtiovarainministeriön terminologiassa pitkän tähtäimen laskelmat on 5 vuotta kauempaan olevia laskelmia, ja sellaisia nyt ei ole tässä tulossa, mutta kaikki tietää, että suurin vaikuttava tekijä on väestön ikärakenne, että Tilastokeskuksen väestöennusteesta sen sitten näkee sen pidemmän termin. Muut asiat on sellaisia, että tämä talouskehitys ja maailma ennättää muuttua aika monella lailla, että me nyt 2016 vuoden tietojen pohjalta lasketaan ja vuoden 2019 veropohjaa, valtionosuuksia. Jokainen tietää, että tässä tulee olemaan aika paljon muutoksia, ja sen takia joka tapauksessa täytyy varautua siihen päivitykseen. Mutta siis semmoisella 5 vuoden sihdillä tehdyt laskelmat tulee tässä tämän kuun aikana. Kiitoksia Tuomas Pöysti ja Sinikka Salo. Tässä oli kysymys liittyen tähän maakunnissa jo nykylainsäädännön aikaan voimassa olevaan valmisteluun, ja ministeri Rehula kyllä hyvin kuvasikin sitä, millä tavalla valmistelu on etenemässä. Eli on alueita, joissa sosiaali- ja terveydenhuollon palveluita jo nykylainsäädännölläkin pystytään tuottamaan ja järjestämään paremmin kuin jossakin toisella alueella, joka nostaa esiin sen ison kysymyksen, sen tavoitteen, tärkeimmän tavoitteen kansallisesti yhdenvertaisiin palveluihin eri puolella Suomea. Eli miksi ei sitten kaikilla alueilla pystytä ehkä niin hyvään sama lainsäädäntö, eli millä tavalla sitten sitä yhteistyötä ja niitä parempia palveluketjuja pystyttäisiin rakentamaan ja sitä kautta saamaan niin sitä perusterveydenhuollon erityispalveluiden ja nimenomaan ennen kaikkea siellä sosiaali- ja terveydenhuollon ihmistä lähellä olevien palvelujen parempi saavutettavuus ja oikea-aikainen vaikuttava palvelu. Kyllä me tarvitsemme sitä varten nämä lainsäädännön muutokset. Sieltä tulee niitä uusia mahdollisuuksia. Ministeri Rehula nosti erittäin tärkeän asian. Tiedon integraation ja sen tiedon käyttämisen niiden ihmisten palvelujen hyväksi. Meidän nykylainsäädäntömme ei sitä siinä määrin vielä mahdollista, kuin se olisi parasta ihmistemme kannalta. Nimenomaan sinne räätälöintiin, niihin tarpeesta lähteviin palveluihin. Ja kyllä myös nämä rahoituksen pullonkaulat ja päällekkäisyydet aiheuttavat viiveitä ihmisten palveluiden pääsyihin ja myös siinä mielessä kustannuksia meille kaikille veronmaksajille. Eli tarvitsemme uudistuksen yhdenvertaisten palveluiden aikaansaamiseksi. Kiitoksia Sinikka Salo. Tässä ollaan nyt ihan tärkeiden asioiden parissa. Nyt meillä on aikataulun mukaan mahdollisuus ottaa noin 2 kysymystä vielä. Kenelläpäs on tuo kuutio? Kuka haluaa sen käteensä tänne päin? Sitä toivotaan. Toivotetaan tänne keskilohkoon, tuonne alas, vihreä, juuri noin. Ole hyvä. Okei, kiitoksia. On tuolta Länsi- ja Sisä-Suomen aluehallintovirastosta ja Mari-Riitta Vestiä. Meitä mun kollegoitani vähän pisti korvaan semmoinen tässä, että mitä tarkoittaa valtion ohjaus sosiaali- ja terveydenhuollossa vahvistuu, eli Pöysti-esityksessä oli tämä. Toinen asia, mikä tässä on tullut esille, on, että me puhutaan todella paljon kauniisti tästä ennaltaehkäisystä ja hyvinvoinnin ja terveyden edistämisestä, mutta se on hyvin iso monialainen kokonaisuus, ja
Esimerkiksi omassa virastossa on 6 vuotta tehty poikkihallinnollisena valtion alustana tuolla alueella sitä työtä ja on iso työ edes. Ja toivon todella, että siihen niin pantaisiin aika paljon paukkuja, että nämä kuntien ja maakuntien rajapinnat ja myös valtion toimijoihin käytäisiin läpi ja mietittäisiin se kolmannen sektorin rooli siinä kanssa. Eli se kysymys oli tuo ensimmäinen ja sitten vielä, ja se ei ole sodan, att jag vill poängtera att vi behöver det där konsekvensbedömning om svenska språkets ställning, att det är absolut nödvändigt. Och jag är från Karjala, jag är från Lappeenranta och jag har samma åsikt ändå. Så jag hoppas det är riktigt viktigt. Tack. Tack så mycket och en fråga till. Yksi kysymys vielä siitä pari riviä taaksepäin, jos laitat menemään sen nopan. Kiitoksia. Olen Lasse Anttila Alavudelta. Kysyisin sitä, että nyt kun puhuttiin tästä maakuntauudistuksesta ja 1.7.2017 alkaa kuntavaalien jälkeen, on puhuttu sitä, että tulee tämmöinen muutoshallinto siihen väliin. Ja presidentinvaalien ensimmäisellä kierroksella käyty maakuntauudistus, vaikka maakuntavaali aloittaa sitten 1.3. maakuntavaltuusto. Onko niin, että tämä väliaikaishallinto tulee kuntavaalien pohjalta vai jatkaako nykyiset maakuntahallinnot siihen saakka? Kiitoksia, tuo oli hyvä täsmällinen kysymys. Ja Juha Rehula. Nykyinen maakuntahallinto jatkaa siihen asti, kun ensimmäisten vaalien jälkeiset maakuntavaltuustot ovat aloittaneet. Ja tiedän ja tunnistan, että tulee olemaan yksi aika hankalakin rasti se, että tämän väliaikaishallinnon tehtävä on virkavalmistelua. Heidän ei tulisi eikä pidä ottaa kantaa sellaisiin asioihin, joissa poliitikkojen pitäisi demokraattisesti valittuina tehdä ratkaisuja. Tarkoitan esimerkiksi ensimmäinen maakuntajohtaja, ensimmäinen sote-johtaja tullaan valitsemaan sen joukon toimesta, joka on vaaleilla valittu. Muutoshallinto on virkavalmistelua ja silloin esimerkiksi ratkotaan näitä henkilöstöön, omaisuuteen, organisoitumiseen, niiltä liittyviä asioita niiltä osin, kun se ei edellytä poliittista päätöksentekoa. Tulee olemaan joillakin alueilla erinomaisen hankala rasti. Tiedän sen nykytilanteesta, jossa jossakin päin Suomea on hyvinkin edetty ja jossakin toisaalla on odotettu, että ministeriöstä tulisi yksityiskohtaiset ohjeet, että kuka johtaa ja kuka vastaa. Tämä on sitä tekemistä, jossa maa on erilainen ja tämän tyyppistä asiaa pitää vähän kestää, koska ei ole yhtä ainoaa oikeaa tapaa esimerkiksi maakunnallista valmistelua niin maakuntauudistuksen kuin soten osalta eteenpäin viedä. No sitten tämän valtion ohjauksen osalta. Niissä etukäteen lähetetyissä kysymyksissä oli kysymys siitä, että onko tämä nyt varmasti perustuslain mukainen. Me ollaan rakentamassa maakunnallista, tai retoriikka menee niin, että yhtä kuntaa suurempaa itsehallintoaluetta, joka meidän vuoden 2000 hyväksytyn perustuslain jälkeen on mahdollista. No sitten tilanne, jossa haetaan niitä itsehallinnon tunnusmerkkejä, niin se arvio on viime kädessä eduskunnan perustuslakivaliokunnan käsissä, että miten vahva valtion ohjaus voi olla niin, että se kuitenkin se itsehallintoalueen päätösvalta on riittävä. Ja tähän tulee vahva valtion ohjaus. Jo se, kenellä on rahat, niin onhan sillä aika paljon valtaakin. Mutta meillä on tämä yksi 11 täällä pöydän takana, joka osaa täsmällisemmin vastata. Mutta toistan sen, että me ollaan tämmöisessä tilanteessa, missä sen viimekätisen arvion, sen itsehallinnon vahvuudesta, niin sen tekee sitten perustuslakivaliokunta. Kiitoksia, ministeri Rehula. Haluaako Tuomas Pöysti tai Sinikka Salo vielä täydentää? Tuomas Pöysti. Joo, valtionohjauksen sitten intensiteetistä. Tässä on lakiluonnoksessa
Siis se on perustuslain kannalta, siinä täytyy löytää tasapainosta. Aitoa itsehallintoa täytyy olla. Mutta samaan aikaan aivan sama perustuslaki sanoo, niin kuin sanoi tässä oikeustoimien rajoittamista koskevan lain yhteydessä, että sosiaali- ja terveyspalveluiden yhdenvertainen saatavuus on myöskin turvattava. Ja se on itse asiassa kova perusoikeus. Ja niin kauan kuin on kysymys toimesta, joka on välttämätön yhdenvertaisen saatavuuden turvaamiseen, niin se on perustuslain näkökulmasta hyväksyttävä, mutta jos se ei ole sitä, niin sitten täytyy painottaa myöskin sitä kansalaisten osallistumisen ja demokratian mahdollisuuksia. Eli kysymyksessä on herkkä tasapaino, missä kokonaisuus ratkaisee. Tässä lakiluonnoksessa on lähdetty siitä, että se valtion ohjaus kohdistuu muutamiin semmoiseen olennaiseen asiaan, ja sen takia tämä lakikaan ei voi olla semmoinen liian tarkka, että kaikki asiat naulitaan sitten siinä kiinni. Ja muutamat olennaiset asiat on esimerkiksi tämä yhdenvertaiset käytännöt palvelutarpeen arviointiin jatkossa. Ne ei ole järjestämislaissa, ne on muun lainsäädännön paikka, mutta se on itse oleellinen asia, missä sitä yhdenvertaisuutta on. Rahoitusperusteet on yhdenvertaisuuden piirissä, mutta sitten se tapa ja tietojärjestelmä ja tietointegraatio, siinä on vahva ohjaus ja valtiolla tulee keinot tehdä sitä muuten. Ja sitten nämä työjaot ja tiettyjen tehtävien kokoinen. Muilta osin se tiedetään paljon siihen maakunnallisen päätöksenteon varaan, ja muuten tämä menee niin, että maakunta ehdottaa ja yhteistyöalueella sovitaan ja sitä ehdotetaan, ja valtioneuvostolla on yhdenvertaisuuden turvaamiseksi tämmöinen veto-oikeustyyppinen roolitus palauttaa sitä asiaa maakunnan valmisteluun, mutta muuten sitten maakunta vetoisesti mennään. Gällande svenska språket och dess ställning i Finland så har vi det här utkasten till lagen, några bestämmelser som syftar till att de här nya landskaperna måste garantera också servicen på svenska. Men naturligen kan det här anordningslagen inte som sig själv garantera i verkligheten. Det är bara en bestämmelse om skyldighet att anordna servicen på svenska. Sen det är det här praktiska åtgärderna som måste tas i landskapen. Jag vet att det gäller särskilt det här Vasa centralsjukhuset i förhållande till Seinäjoki trakten och så vidare. Men jag måste återkomma till den här idén att det här arbetsfördelningen och avtal mellan olika landskapen är en av de här medlen att garantera att det finns också tillgängligt på det här riktiga, verkliga planet tillgången på servicen på svenska. En annan dimension är det här deltagande rättigheter på svenska, och så det finns i lagen att det måste finnas en minoritetsspråk nämnt som gäller huvudsakligen det här svenska minoritetsnämnden, men också det här samiska minoritetsspråknämnden i Lapplands landskap. Och en liten utmaning här är att det här nämnden, de är bra att ha, men det må hända att de har inte en riktig ställning, och vi har letat efter några lösningar. Det här nämnden borde ha en liksom större ställning i beslutsfattandet, men det också beror på det här praktiken i landskapen. Det är någonting som är lite svårt att garantera i det här lagen och på centralförvaltningens nivå. Kiitoksia Tuomas Pöysti, ja nyt me menemme ohjelman mukaisesti. Kiitämme. Haluatko Rehula vielä lisätä jotain tähän vaiheeseen? Osoittaakseni, että olen notkunut tuolla somessakin, niin siellä joku kantoi huolta siitä, että mikä on kuntien rooli tässä jatkossa, niin kuin vaikutusmahdollisuudet tähän maakuntaan ja palveluihin ylipäätänsä, mikä on kuntien rooli. Ei ole kunnilla roolia tässä. Tästä on tulossa alueiden asukkaiden demokraattisesti valitsemien toimielimien päätöksentekoa, ja sitten on mennyt, se on sama homma kuin näiden eurojen kanssa, että jos kunnan budjetissa on 19 euroja, niin jotain on mennyt pieleen. Toisekseen, jos vuoden 19 jälkeen kunnalla on joku rooli tässä palvelujen varsinkin järjestämisessä, mutta myöskin tuottamisessa, niin jotain tässä isossa kuvassa on mennyt pieleen. Tämä nyt tämmöisenä loppuhenkosena tähän vaiheeseen. Tästä ei tule kuntien hallintoa. Se aika on jäämässä historiaan.
Kiitoksia ministeri Rehula, alivaltiosihteeri Pöysti ja muutosjohtaja Sinikka Salo. Ja seuraavaksi kutsun tänne lavalle sitten työntekijöiden, järjestöjen edustajat ja palvelutuotannon edustajat.